10. 5. 200. Lyhyt oikein ysi terävä täällä rumpu. Ja vasen 5, 30. Nyppy 40, lyhyt vasen 2 yli. 50, lyhyt oikein 5 terävä. 50, lyhyt oikein 5 yli. 50, pirun pitkä vasen 10. 50. Oikein 2. Kirraa lopussa, lyhyt oikein 7 terävä. 40. Vasen 4. Ja lyhyt oikee 3, 120. Huomio, lyhyt oikee 8 yli terävä, jatkuu 20, lyhyt oikee 10 hämää, loiva alku sumppu. Oho. Jaha. Ja vasen 2, 120. Vasen 5, 50. Lyhyt oikee ja lyhyt vasen 2 yli, jatkuu 20, lyhyt vasen 4 terävä, 50. Lyhyt oikee 7 yli terävä, 60. Lyhyt oikee 7 terävä. Ja vasen 1, 60. Lyhyltä. Vasen 2 hyppää. Sido, 50. Lyhyt vasen 3 yli. Ja lyhyt oikee 2, 60. Lyhyt vasen 6 terävä. Ja lyhyt oikee 2 yli, 200. Nyppy 80. Lyhyt vasen 2. Ja oikee 200. Lyhyt oikee 8 terävä hämää. Eli tuolta. Lyhyt oikee 8 terävä hämää. 100. Vasen 7. 30. Lyhyt oikee 3 yli. Pinä ja vasen 7. Ja lyhyt oikee 2 yli. Jatkuu oikee 3. 40. Lyhyt oikee 4 yli. 100. Vasen 1. Ja nypyltä pitkä oikee 4. Pinä 40. Vasen 11. Risteys tolpat. Lyhyt vasen 10 terävä sisästä, 30. Oikee 11 terävä, älä rumpu, 20. Lyhyt vasen 7 yli mene, 100. Bensan painet alalla. Oikee 6, 60. 50 saa maali, lyhyt oikee 7 terävä pide ja lyhyt vasen 7 sisästä, 130. Huomio oikee 8 loiva alku pide ja nypyltä vasen 11 terävä, älä. Lyhyt oikee 7 yli 100, lyhyt oikee 9 terävä tolpat ja lyhyt vasen 7 yli 40, lyhyt vasen 9 terävä sisästä sumppu 7, lyhyt vasen 4, 80, vasen 5 yli 30, pitkä oikee 9 yli 30, lyhyt vasen 5, 50. Lyhyt vasen 8 terävä yli, 100. Lyhyt oikee 10 terävä loiva alku, 50. Nyppy vasen laita 40. Nyppy 30. Lyhyt vasen 2. Ja lyhyt oikee 3. Jatkuu 30. Nyppy ja pitkä oikee 11. Terävä loiva alku, tolva. 20. Nypyltä vasen 11. Terävä hämää, 120. Lyhyt oikee 3 yli 30, nyppy ja pitkä vasen 5, kirraa lopussa lyhyt vasen 7, jatkuu 20, nypyltä lyhyt vasen 8, 100. Oikee 7, pidä. Ja lyhyt vasen 2, jatkuu 40, lyhyt vasen 6, pidä. Ja lyhyt oikee 8 sisästä, 50, lyhyt vasen 4. Ja lyhyt oikee 7, terävä liukas, 50. Vasen 1, 50. Etä mene mihinkään. Lyhyt oikee 2. Ja lyhyt vasen 4, 100. Lyhyt oikee 8, terävä. 140. Viimeinen mosta. Vasen 1, kirraa. Lyhyt vasen 2, maali 70. Lyhyt etä mene mihinkään tää auto. Ei niin, nyt ollaan maalis. Ja parantui 8 sekkaan.